Mä tuli paassa. PT:llä. Mä tuun elämän muokka, mutta mun perässä. Hyvä. Nice. Mä oon sisällä tässä näin. Tai Tän naatin sinne huoneeseen. Sä oot hajalla. Mä tapoin yhden. Juu, mä pidän tätä piikillä tätä huonetta. Mä en tiedä pääseekö ne sieltä karkuun mihinkään. Mistä? Sieltä! Nätti. Paljon sulla on survi-prosu? Nyt 77. Mulla vittu 60. Ei. Ihan vitun huono. Mulla oli viime vibeissa joku 82. Mikä siinä oli? Sit sama silloin mulla on kuipärä, missä ei pitäis mennä ees korvaan. Silti livahti vittu. Nää tuolla missä räjähti, kun nää hattii. Mä en tiedä missä se on. Witness me. Mä oon tässä sun vieressä kanssa. Joo, mä oon.
Tää flänkkää kylkeä. Katos se. Ei ai. Missä tää on? Se jäi. Valenny saatana. Quest done. Varo, flashi uudestaan. Kato, me vasu, mata oikee, me vasu, mata oikee. Oikea, joo joo. Ollaanko on neljä naatti? Oottakaa, oottakaa, oottakaa. Set. Ah, no. Että rakkaa nää energiat. Alkais vähän läski. Kuka juos ohi susta just? Dead. Joku juos sun ohi, kun sä ryömitsi. Mä luulen, et se oli Ile. Ile on tossa oikealla. Voi moro.